Milloin me oikein aiotaan yhteiskuntaan sanoa, että tämä ei voi jatkuu enää pidempään? Liian kauan me ollaan vaan seurattu sivusta tätä kehitystä, mutta jossain vaiheessa on tultava se raja. Jossain vaiheessa meidän on sanottava niille, jotka tekee näitä päätöksiä, jotka on siellä vallassa, että me ei kestetä tätä enempää ja tälle pitää nyt laittaa piste. Tämä on riittävä määrä normaaleja yhteen pieneen valtioon. Niitä on itse asiassa ihan tarpeeksi. Te ei tarvitse rakentaa enää yhtään enempää. Rakentakaa välillä joku muu kauppa. Mä oletan, että te olette kaikki tosiaan tietoisia normal-kauppaketjusta, koska niitä just on ihan kaikkialla ja mä en vaan tajuu niitä. Mä en tajuu normaalia. Niissä ei mun mielestä oo mitään normaalia. Ja sille, eikö se ole muistakin vähän epäilyttävää nimetä teidän kauppa tolleen? Sulla on kauppa, millainen kauppa sulla on? Ihan normaali kauppa! Ja niin kun se pahin juttu siinä on, että jos sä oot ikinä ollut, niin sä tiedät, että se on ihan täyttä paskaa. Otetaan tälle ihan käsi ylös, että ketkä täällä on oikeasti ollut joskus normaalissa. Okei, aika normal myönteinen yleisö, mikä ei ole ihan paras juttu tälle materiaalille. Niille, jotka ei ole käynyt, niin mä voin nyt demonstroida teille, että tältä tuntuu, kun sä ensimmäisen kerran menet shoppaamaan normaaliin. Olet päättänyt tulla meidän kauppaamme. No valmistaudu, sillä tämä ei ole niin kuin mikään muu kauppa, missä olet ollut aiemmin. Sillä meillä on reitti. Kyllä, me olemme rakentaneet reitin. Ja sinun pitää kulkea meidän reitti, tai muuten sä et ikinä pääse pois sun Samakon muotoisen palasaippuan kanssa. Ja sit seuraavat 20 minä sun elämästä on vaan tätä. Sä oot jumissa sellaisessa, mitä voi kuvailla vaan maailman paskimmaksi labyrintiksi. Niin kun laittakaa sinne edes joku umpikuja tai jotain. Surkea paikka. Meillä on ollut aika tapahtumarikas uutisvuosi. Mun mielestä on ollut erittäin kiinnostavaa nähdä, että kuinka paljon ihmiset näköjään välittää raakuista. Mut sitten sen jälkeen, kun oli ollut ne raakkuutiset, niin tuli tää toinen uutinen siitä, että tämän samaisen Stora Enson, jonka työntekijä oli ajanut niiden raakkujen yli, niin toinen niiden työntekijä, niin se oli kuulemma tuhonnut kuukkelien talviruokavarastot. Kyllä, ensin raakut, sitten kuukkelit. Ja tässä vaiheessa ehkä meidän täytyisi olla vähän huolissamme, että onko Stora Ensolla joku salainen suunnitelma hankkiutua eroon kaikista meidän eläimistä, joilla on objektiivisesti hauskat nimet. Niin kuin, mä olisin tosi huolissani tällä hetkellä, jos mä olisin korvayökkö. Niin kuin, mä katsoisin aika paljon selustaani, jos mä olisin kontiainen tällä hetkellä. Meidän katsoisi pitää tosi tarkasti nyt silmällä hillereitä, pyöriäisiä ja tietysti sitä klassikkoa, mursuja. Mursu on hauska sana. Hei, ennen kuin mä lopetan tässä näin, tää on mennyt tosi nopeasti, mutta mä ajattelin vielä kokeilla vähän jotain erilaista. Mä en mikään näyttelijä ole, mutta välillä tykkään tehdä vähän jotain tällaista hahmotyötä ja mä ajattelin nyt esittää teille kohtauksen, mitä mä oon työstänyt. Kyllä. Tän nimi on Mies, joka yrittää saada Elokapinan maalaamaan sen piha-aidan. Okei. Noni vitu Elokapina keloapinat. Mä näin, mitä te teitte ympäristöprotestina meidän eduskuntatalolle, ja se sai mut ihan tosi vihaseksi, koska mä inhoon ympäristöä ja mä rakastan taloja. Mutta onneksi meillä normaaleilla ympäristöä vihaavilla ihmisillä on vielä meidän tärkein turmelematon monumentti. Tää aita mun pihan reunassa. Ja mä olisin niin vihane, jos joku yrittäisi tulla töhriä sen. Ai vitsi, mä olisin vihane, jos joku yrittäisi tehdä sen ja tulla tänne Kuutostie 24. Oho, eihän mun pitänyt sanoa tällä videolla. Niin mä tiedän, että te ette tee sitä, te ootte liian nössöjä. Ja silleen, vaikka te tekisitte, niin mitä te käyttäisitte jotain vesiliukosta maalia? Vesiliukosta maalia. Mutta jos joku eka yrittäisi töhriä sellaisella todella hyvällä pohjamaalilla ja sit käyttää jotain sellaista öljypohjasta Tikkurilan maalitehtaan tuotetta, niin ai vitsi mä olisin siitä vihainen. Vitsi mä välittäisin sen jälkeen ympäristöstä niin vitun paljon. Muita ihmisiä, jotka haluu, että tää aita pysyy puun värisenä. Riikka Purra, Elon Musk, teidän rasistinen setä. Ne kaikki vittu rakastaa tätä aitaa. Ja joten todellakin tulkaa vaan yrittää tulla tänne töhriissä, koska mä olen valmiina. Vaikkakin mä kyllä olen joka päivä töissä 8–6, ja silloinkin kun mä oon himassa, niin mulla on verhot kiinni, ja muutenkin mä en vaan oo ihan hirveästi mun ympäristöäni tiedostava ihminen.
Ja jos toi kaikki ei vielä riittänyt, niin mä oon myös se tyyppi, joka käy niiden raakkujen yli. Hei, tässä oli kaikki, mitä mulla tässä ehkä riittää. Kiitos paljon.